Moi, elikkä mä en oo ehtinyt tehdä vielä aloitusvideoa, niin tää on nyt se. Elikkä moi, mä oon LPS Kristalle ja mä teen kaikenlaisia kivoja videoita. Toivottavasti tykkäätte videoista ja tolleen. Tilatkaa, tykätkää ja kaikkea tollasta. Ja jos sanoin sen, niin itse mä oon tyhmä. Niin tilatkaa Rose LPS:stä, eli kirjoittaa Rose LPS, Caramel Pet Shopia ja sitten LPS Tofu ja tollasia. Moikka! Tää oli tällainen video, elikkä kuulemisiin ja näkemiin.